miltähän Päijät-Häme näyttää vuonna 2030. Lahden lihamuki on tuote, joka tunnetaan yöelämän rasvaisten menujen kruununjalokivenä ympäri Suomen. Vuonna 2030 lihamuki täytetään lähisirkoilla, joita valmistavat Heinolan omat harmaat pantterit vanhainkotinsa pienfarmilla. Loppusilauksen yöpalojen yöpalalle antavat Päijät-Hämeen ruoka-aitan eri kolkissa paikallisesti tuotetut ja jalostetut tuotteet, päivitetty pitoleipä ja Vesijärven särkiburgerit. Makeahampaan kolotus hoidetaan Kärkölän marjoista valmistetuilla käsin tehdyillä artesaanimehujäillä. Opiskelijoiden keskuudessa tämä hittiyöpala kokoaa edelleen kaiken kansan yhteen. Haalaribileiden jälkeen kokoonnutaan ravitsemaan opiskeluelämän riepottelemaa kehoa ja taas jaksaa aamulla puhtikauran voimin kammeta itsensä luennolle. Morkkistakaan ei tarvitse potea. Paikallista työtä, lähiruokaa laadukkaista raaka-aineista, eläinystävällisempää vastuullista kulutusta. Vielä ravitsevaakin. Minna on löytänyt tiensä sirkkapatojen ääreen yöllä pelatun e-sports-turnauksen jäljiltä, jossa hän on edustanut Suomea maajoukkuetasolla ensimmäistä kertaa yhden joukkueellaisen sairastuttua. Tavoitteena olisi hivuttautua vakiokokoonpanoon parin vuoden kuluessa, mutta nyt on tyytyminen tuuraajan pestiin. Tämä toki lämmittää Minnan mieltä suunnattomasti, sillä hän muutti Päijät-Hämeeseen parempien olosuhteiden ja pelikavereen toivossa. Alueelta löytyy ammattimaista valmennusta ja monen pelin maajoukkueet harjoittelevatkin täällä. Minna onkin onnistunut tutustumaan oman lajinsa muihin tulevaisuuden lupauksiin ja ammentaa heiltä oppeja omien taitojensa kehittämiseen. Thomas, Minnan rakas ystävä, notkuu paikalle haalareitaan laahaten ja iloitsee silmin nähden kaverinsa bongaamisesta. Tomaksen elämä ei ole ollut aivan yhtä nousujohteista kuin Minnan, mutta myös hän on suunnannut Päijät-Hämeeseen paremman huomisen perässä ja innostunut hiljattain bioteknologiasta. Porista kotoisin olevan Tomaksen luokkakaverit nimittivät häntä nörtiksi koko lapsuutensa ajan, mikä masensi kovasti numeroista ja tieteestä kiinnostunutta nuorukaista. Nyt hän alkaa kuitenkin jo vihdoin olla ylpeä nörttiydestään, kiitos teknologia tiistain. Paikalliset yritykset järjestävät Päijät-Hämeen nuorille joka torstai iltapäiväkerhoa, jossa eri alojen huippuosaajat jakavat oppejaan ja innostavat nuoria kertoen viimeisimmistä trendeistä ihan oikeiden hankkeiden kautta. Thomas lähti alun perin mukaan vain kaverin seuraksi, mutta nyt edessä hämöttää kirkas tulevaisuus tekniikan alalla. Niin, ei Thomas allapäin ole, vaikka haalarin puntit maata viistävätkin. Hän on ollut opiskelukavereidensa kanssa juhlistamassa pääsyä LUTiin ruoantuotannon teknologioiden linjalle. Ja juuri varmistui myös, että kesätöitäkin on hänelle tarjolla omalla alalla. Aamut vietetään sirkkamukia huippueineksinä maailmalle vievän yrityksen viljapellolla kausiapuna reippaillen ja iltapäivä insinööreilleen saman yrityksen tuotantojärjestelmän kehittämisprojektin parissa. Kaveruksilla on siis aihetta iloon enemmänkin. Moottoritie on kuuma ja nyt Polte ajaa väkeä uuteen suuntaan. Työmatkalaisten ruuhkajuna lipuu verkkaisesti Helsingistä kohti Päijät-Hämettä. Kalliosta käsin maailmalle ponnistava muotoiluryhmä on lapsensa Matin kanssa matkavan muotoilupäällikkö Teijan johdolla suuntaamassa huonekaloja valmistavalle 3D-tulostustehtaaleen Hartolaan. He ovat samalla luvanneet esitellä VR-yhteyden välityksellä kiinalaisille jälleenmyyjilleen huonekalujensa upeaa valmistusympäristöä ja tuotantoketjua metsästä olohuoneeseen. Suomalainen, tarkemmin juuri Päijät-Hämeen luonto, kun on kirjattu brändin tarinaan. Teija ja kumppanit elivät pitkään kädestä suuhun taistellessaan pitääkseen toiminnan Helsingissä, mutta osa joukosta on nyt muuttamassa takaisin kotikulmilleen. Teija on tästä kovin haltioissaan, sillä uusi koti tulee sijaitsemaan hänen äitinsä Saaran asuttaman ja myös Matin kouluna toimivan monitoimitalon sekä tehtaan kupeessa. Teijan valmistujaisissa sukulaisille toisteltiin Helsingin nimeä kysyttäessä tulevaisuuden näkymistä. Eipä sitä silloin uskonut, että kauramaitojuna kuljettaa maailmalle halajavat muotoiluihmeet takaisin Päijät-Hämeeseen ja vielä parempien toimintaedellytysten perässä. Nykyään New Yorkiin tai Shanghaihin, kun on yhtä pitkä matka Hartolasta kuin Helsingistä, ainakin henkisesti. Niin, miksi harmaannuttaa arkean entisestään betoniympäristön eri sävyillä, kun työstä voi nautiskella koko spektrin täydeltä Hartolan modernin työelämän tarpeisiin muunnetuissa upeissa vilja-aitoissa? Lounaaksi voi haukata puhtaita paikallisia makupaloja ja päivän päätteeksi sijamailla miltei naapurissa tuotettuja maailmankuuluja käsin tehtyjä ipaoluita. Inspiraatiota voi haeskella kuljettaen ajatustaan lenkkipolulla luonnon rauhassa Pekka Strengin kesämaan kuiskaillessa nappikuulokkeista. Aamutkin käynnistyvät virkeästi. Kuppikahvia, lasillinen padasjokelaista porkkanamehua, kulhollinen puhtikauralla piristettyä puuroa ja aimo annos ekosysteemipalveluiden tuottamaa superfoodia, mielen rauhaa. Hyvästi ruutukaavoihin kangistunut elämä, ainainen kiire ja ylisuorituspaineet sekä yöunia näykkivä urbaani syke. Täällä voi hengähtää ja hengittää. Kaiken kansan rakastama julkiskokki Vilja Keskitalo on mittavan uransa aikana kiertänyt idän maat ja mannut raportoiden toinen toistaan hienompien kansojen ruokakulttuureista. Nyt on kuitenkin tullut aika palata omille juurille, Hollolaan, kertomaan Päijät-Hämeen loputtoman ruoka-aitan antimista.
Venäjän suurin YouTube-kanava Plini Plini on nimittäin tilannut Viljalta videosarjan, jossa esitellään Päijät-Hämeen ruokamaailman helmiä. Venäläiset haluavat tietää, mistä heidän ruokansa tulee, ja tähän kannattaakin tarttua, sillä tarinaa riittää. Viljan matkassa on mukana muitakin julkispaluumuuttajia, joista yksi on perustunut pitoleipää pääosin idänmarkkinoille valmistavan yrityksensä juuri uudelleen Suomen luovimmaksi kunnaksi nimettyyn Hollolaan. Seuraavaksi joukkio on suuntamassa Hartolan kuningaskunnan viime vuosina kovasti kansainvälistyneille maalaismarkkinoille tutustumaan muihin alueen upeisiin antimiin. Vilja pääsee ihan kokkaamaankin aitojen alkuasukkaiden kanssa, sillä myös saarmuori on matkanut markkinoille esittelemään herkkusulle farminsa viimeisimmästä sirkkasadosta valmistettuja uutuustuotteita. Uudet perunat ovat So Last Decade. Nyt juhannuspöydän kruunaavat uudet sirkat. Vilja veistelee sujuvasti kameran kautta tätä todellista slow TV:tä livenä seuraavalle miljoona yleisölle. Maalaismarkkinoille on saapunut myös kiinalainen Xia. Voisi kuvitella hänen olevan täysin hukassa, mutta mitä vielä? Rouva perheinen kulkee päämäärätietoisesti kojulta kojulle nautiskellen paikallisista makupaloista ja viljelle melko mutkatonta hämettä kauppiaille. Xiaon apuna on Kärkölässä kehitetty uudenlainen matkaopas, joka perustuu AR-osaamiseen. Päätä käännellessä kojujen antimet kuorrutetaan silmälasien pinnalle heijastuvalla AR-sisällöllä, joka esittelee kunkin tuotteen historiaa kiinaksi, ja Google Translatein simultaanitulkkaus kääntää samaan tapaan kauppiaiden turinat ja tarinat kantonin murteelle. Maksut hoituvat näppärästi eurojen sijaan paikallisvaluutalla, Hartolan kruunuilla. Illalla Kiinasta saapuneille aktiivilomailijoille on luvassa vielä järvivesijuoksua Päijänteelle heijastuvaa Kuunsiltaa pitkin. Huomenna aamu avataan tutustumalla metsien kätköihin polkujuoksun parissa Salpausselällä, ja viikonlopuksi vetäydytään maatilamatkailun hengessä peltotöihin ja pirttihirmuiksi pientilallisten vuokraamiin mökkeihin. Viimeisenä etappina myös Vilja joukkoinen matkaa Päijänteelle kokeilemaan kalaonnean, kun hän ensin käyvät Asikkalasta kaappaamassa mukaansa parhaat mahdolliset syötit Rapalan tehtaalta. Ja kalaseurakin on kunnossa. Ahdin antimia narraamaan on lupautunut pyydystystaidoistaan tunnettu, kasvatti seuraansa palannut jääkiekkomaalivahti Harri Räme. It takes a village to raise a child. Ehkä tämä kyllä menee myös toisinpäin, sillä lapset voivat opettaa nykypäivän metkut vanhemmille ikäpolville. Tärkeintä kuitenkin on sukupolvien välisten suhteiden sitominen, yhteisöllisyyden vahvistaminen ja arkipäivän tukiverkkojen pystyttäminen. Vuonna 2030 tämä aivan kylän keskustassa kohoava maamerkki, vanha sairaalarakennus, on remontoitu täysin uuteen uskoon. Sen sisälleen kätkemät monitoimitilat tuovat eri toiminnot ja erilaiset ihmiset saman katon alle. Sinällään se siis jatkaa edelleen alkuperäisen tarkoituksen toteutusta ja pitää paikkansa kylän elämän tukijalkana. Jo tovin eläkkeellä ollut Saara muutti tänne uuteen kotiinsa muutama vuosi sitten. Vanha omakotitalo oli hänelle auttamatta liian vaivalloinen ylläpidettäväksi. Toisaalta vetreä muori kaipasi elämänsä actionia ja kaveritkin olivat samoilla linjoilla, mutta kotoa heidän luoksen oli matka liian pitkä. Nyt koko neuleliivijengi asustaa samassa pihassa, mikä helpottaa yhdessä puuhastelua. Saara myös innostui paikallisen ruokakurun pitämän aamuluennon seurauksena yrittäjäksi, vieläpä sirkkafarmariksi. Maatalousihminenhän hän on ollut aina, joten mikäpä muu olisi tätä parempi tapa viettää eläkepäiviä. Ötökkäfarmin pyöritykseen osallistuvat muutkin vanhankodin asukit, ja sinne pääsee kätevästi kävellen tai kimppakyydillä. Sirkat myös menevät kaikki kaupaksi, sillä alueelta löytyy jos jonkinlaista ruoka-alan yrittäjää. Saaran tyttären Teijan poika Matti käy myös koulua samassa rakennuksessa, sillä vanhankodin yhteyteen on sijoitettu kylän ainoa ala-aste. Matti ja hänen isänsä Seppo muuttivat takaisin Päijät-Hämeeseen alkuvuodesta, sillä Sepon työntekeminen vaatii vain nopean nettiyhteyden ja kaikki muu hoituu tietokoneella. Äiti Teija vielä valmistelee huonekalubisneksensä täyttä siirtoa pääkaupunkiseudulta ja liittyy joukkoon lähikuukausina. Sitten koko elämä on koossa Päijät-Hämeessä ja vieläpä samassa naapurustossa, sillä lähellä sijaitseva heinäaitta on muunnettu huonekalujen 3D-tulostamiseen taipuvaksi tehtaaksi. Saara Muori on tästä totta kai innoissaan. Ennen kaikkea päivittäiset tapaamiset Matin kanssa saavat hänen suupielensä hymyyn. Kun kaikki tapahtuu samoissa tiloissa, niin vanhuksilla on mielestään seuraa ja tekemistä ilman ylimääräisiä arkisia rasitteita. Lapset solmivat syvät sukulaissuhteet ja oppivat ikäihmisiltä elämisen saloja. Eikä kenenkään tarvitse olla tahtomattaan yksin. Aina löytyy seuraa ja tekemistä. Lapset myös mielellään auttavat sirkkafarmin askareissa. Vanhemmille, Teijalle ja Sepolle kaikki on niin helppoa, että tämän enempää arjen elämyksiä he eivät juuri osaa enää kaivata. He saavat oikeasti keskittyä työhönsä ilman huonoa omatuntoa Matin hoidosta tai isovanhempien näkemisestä, kun koulu ja mummola ovat yksi ja sama paikka. Voivatko viikot vieriä mukaan näin sujuvasti? Kyllä voivat. Päijät-Hämeessä.